Tarvitsetko varastotilaa? Käydään lyhyesti läpi, millä tavalla Savon varastovuokrauksen käyttö tapahtuu aina varauksesta tavaroiden tuontiin saakka. Kärryt, muuttolaatikot ja selkeät kulkureitit helpottavat tavaroiden siirtämistä. Olipa kyse muutosta, remontista tai ylimääräistä tavarasta, sopivan kokoinen varasto löytyy varmasti. Me pyrimme tekemään varaston käytöstä mahdollisimman helppoa. Itse asiassa moni yllättyy, miten helppoa varaston käyttäminen käytännössä on. Kun tarvitset lisää tilaa, meiltä löydät siihen helpon ja turvallisen ratkaisun.